Terve, olen Arto Uskalinmäki ja toimin Schneider Electricillä tuotepäällikkönä. Aiheenani on energiamittarin perusasetusten tekeminen. Seuraavat asetukset tulee tehdä käyttöönotossa. Kytkentätapa, taajuus ja aika. Epäsuorassa mittauksessa lisäksi virtamuuntajien ja mahdollisten jännitemuuntajien muuntosuhde. Väylämittarilla lisäksi osoite, paudinopeus ja pariteetti. Periaate on sama, riippumatta mittarimallista. Käytän esimerkissä Akti 9-sarjan IM3255 energiamittaria, jossa on epäsuora mittaus. Asetusvalikkoon päästään, kun painetaan 2 sekunnin ajan OK ja ESC-painiketta. Mittari kysyy salasanaa, oletussalasana on 0010. OK:lla päästään pykälä eteenpäin, ESCillä taakse ja nuoli alas muuttaa arvoa. Ensin määritetään kytkentätapa, yleensä 3 vaihetta ja 0, eli 3 vaihetta, 4 johdinta. Jännitemuuntajien asetukset. Yleisin on suora mittaus, Direct No VT. Virtamuuntajien asetus. Yleensä kullekin vaiheelle on oma muuntajansa, eli 3 CT on I1, I2, I3. Virtamuuntajien muuntosuhteen asetus. Virtamuuntajien toisio on useimmiten 5 ampeeria. Ensiovirta on useimmiten sama kuin mitattavan piirin nimellisvirta. Asetetaan 250 ampeeria. Taajuudeksi asetetaan piirin nimellistaajuus 50 tai 60 Hz. Asetellaan päivämäärä ja kellonaika. Kommunikointi eli väyläasetukset. Kyseessä on Modbus-väylään liitettävä mittari, jolle annetaan väyläosoitteeksi 10, paudinopeudeksi 19200 ja pariteetiksi even. Comprotection valinnalla määritellään, sallitaanko asetusten muuttaminen väylän kautta. Jos suojaus on päällä eli enable, estetään asetusten muuttaminen väylän kautta. Lopuksi suosittelen vielä vaihtamaan salasanan ja kirjaamaan sen muistiin.